Ja morjesta kaikissa Alternative. Me ollaan tänään uuden Tertään Adventure-jakson parissa. Ja tosiaan viimeksi mietin, että täällä on yö. Ja mä ajattelin, että mä en ehkä lähde nössöilemään. Ja mä lähden oikeesti fighttaamaan tänne. Mä en tiedä, onko se mun lopullinen päätös, että mä oikeesti lähden fighttaamaan tänne, mutta joo. Tosiaan mä kuvaan tän suoraan edellisen perään, joten jos te olette ehdottanut mulle jotain juttuja, niin mä en huomaa niitä. Ja tosiaan... En tiedä. Skeleton ei tuppa tänne. Mä näytän mitä. Monster Hunter. Loistavaa. Koska tää siiden, niin voin kasvattaa ruokaa. Eikö mä kuulin just jotain semmoista, mitä mä oon kuullut monesti aikaisemmin. Tämä herra on lurkki. Toi räjähdysääni on vaan niin erilainen kuin nykyään. Onks se asiidei? Ei varmaan. Mä itse voisin tehdä soihtuja, koska sit mä näkisin täältä paremmin ja mä voisin suojella alueen. Siis kyllähän tästä tulee ihan eri fiilis pelata tätä Better Than Adventure modia kuin perus vanillaa. Tässä vaan tulee se fiilis, että niinku... Okei, vaikka mä oon pelannut tätä peliä 8 vuotta, niin tää on niinku oikeastaan alue, mihin mä en koskaan stefannut. Tää on ihan uutta juttua meikäläisellä. Että... Joo. Hetkonen, tuolla zombilla on armori. Mä haluun. Kato, mä tapaan. Mä sanoin, että mä tapaan sitä. Mitä ihmettä tää droppaa? Cloth. Siellä on toinenkin armorillinen zombi. Bro, mä haluun nää armorit. Chain links. Minä niinku hajoaa. Mä haluun nää chain linksit. Meinaan... Niillä voi varmaan craftaa chainmail armoria. Eiks mulla on muuten 13 nahkaa, mutta mulla on full armoria? Mutta on tää kyllä silleen niinku, että täällä ei sänky oo, vaan silleen let's craft a bed. Ja... That's it, skipataan yön. Mun mielestä on parempi, että ei voi skipata. Tää on paljon vaikeampaa. Ei se hajos. Mut... Mä käy craftaa vähän lisää armoria. Mut kyllähän tää mun mielestä... Hei, rautaa. Loistavaa. Nostalgiaa taas. Nää Minecraftin musiikit on vaan semmosia, et ku... Ne on vaan nostalgisia. Ja... Sillä tavalla itellä oikeastaan niinku... Mä just tuossa mietin, niin mun ensimmäinen versio, jolla mä Minecraftia pelannut, niin oli versio 1.8. Ja... Se on vaan silleen kuitenkin ajatellaan, että... Siis jengi pelaa edelleen jotkut sillä versiolla, vaikka se oli ensimmäinen versio, mä pelasin miten. Ja kyllä siitä on aikaa. Mitähän no chainlinkillä tehdään? Katsotaan tästä olisi joku... Tää on siis oikeesti jotain stuffia. Siis what? Joo, tässä on tämmönen... Hei, tässä on... Joo. Täällä on aika paljon stuffia oikeesti. Siis hyvänen aika, täällä on paljon stuffia. Joo. Mä otin tän rauta chestplate. Noin.
kyllähän sillä tavalla mä progressaan huomattavasti nopeammin kuin yleensä, tai niin ne aikaisemmat. Mutta se johtuu vaan siitä, että mulla kuitenkin on tästä pelistä aika jäätävän paljon kokemusta. Okei, noin. Voisin muuten tehdä uuden kivimiekan, koska mun aikaisempi hajosi. Ja tuolla on mopeja sen verran paljon, että mä en hirveän hyvin pärjää niitä vastaan, jos mulla on miekka. Apua. Hyi, että mä säikähin tuolta. Siis ei mulle tossa silleen mitään käynyt, mutta säikähin. Mä menen tänne ylös. Ja tää on vaan niinku... Hei Spider. Oh no. No se ei ollut vaikea vastus. Hei, täällä on skeletoni jos. Oh no. Oh no. No ei onneksi tuu tuota alas. Koska mä en hirveän hyvin pärjäisi nyt skeletoneja vastaan. Oh. No kyllä se kaveri vissiin tuli alas. Ja voi jäi. Ei, päiväruppu tulemaan. Mut, joo, selvisin ensimmäisen yön. Ai! Joo. Tämä Adventurecraft ainakin tähän mennessä on tuntunut semmoiselta, että tässä on paljon enemmän tekemistä kuin niinku normi petassa, mutta silti tää niinku ei tunnu niinku nykyiseltä Minecraftilta. Nää skeletonit on... Siis oikeesti skeletonit on vaikeita tappaa tässä, koska... Niinku... Hei, ammu noita. On niin loistavaa. Se tappoi sen skeletonin. Mulla muuten loppuu ruoka. Mulla ei ole ruokaa yhtään mukana. Täällä ei oo... Ei vittu. Mä otan hittiä vedestä, mitä? Mut... Ei joo, mä voisin vähän torchittaa tätä mun... mun... Yli niin... Mä torchitan vähän tätä meitsin baseen. Mut joo, ei oo ihan kauheasti ruokaa, niin mä voisin lähteä vähän hakemaan sitä. Mä oon 8 minuuttia rekordannut. Tosiaan mä oon todennäköisesti ilmoittanut tästä mun main channelille, mutta... Ja mä niinku ihmettelen vaan, että riittääkö porukan attention span enää tämmösen kattomiseen. Koska... Kyllähän se niinku... Asiat oli ihan eri tavalla silloin. Aikanaan. Ja siis... Tämmönen 10 minuutin... Tää on niinku oikeastaan... Niinku ne videot silloin aikanaan, mut... Vaan niinku... Paremmalla laadulla, koska... Et... Kyllähän tää on parempi laatuinen silleen niinku... Resoluutiolta ja tämmöseltä. Koska mä kuvaan tietenkin OBS:llä, niin sehän tekee laadusta ja mulla on niinku kunnon mikkiä tämmöset. Mutta... Niin. Olisiko täällä rautaa? Ai kato laavaa! Sinne ei parane hypätä. Olisiko täällä tosiaan rautaa jossakin täällä vuoren seinämissä, koska Mua ihan kauheasti huvittais lähteä nyt mainaamaan. Joo, hei tässä on tämmönen pieni keivin alku. Mäpä tappaa vähän edes possuja. Possut on niinku ainoita foodia tässä pelissä. Ne on aika arvokkaita. Onneksi niitä spawnaa aika paljon. Joo, mä voisin käydä tsekkaan täältä luolasta, jos olisi jotakin, mutta mä voisin itse asiassa varmaan lopetella tän jakson kohta.
Ai! Täällä on skeletoni. Apua, siellä on toinenkin. Joo, I'm not... I ain't going there. En lähde. En lähde tuonne. Mut joo, musta tuntuu, että tää jakso voisi olla varmaan tässä. Eli jos tykkää sen työstä, niin paneeko tekin ihan paljon. Nähdään seuraavien parissa, jos on moro!